Me ei olla missään maailmanlopun meiningeissä, vaikka näyttää vähän bunkkerille. Kohteena on Doc Ventures -kellari ja aiheena Toni Halme, viikinkidokumentti. Lauteella itseni lisäksi Eeva Wahlström, Timo Soini ja Käpylän pyöveli Jukka Järvinen. Aika huikea kattaus ja tosi mukava päästä mukaan tähän keissiin. Mitäs he, Riku? Sä toimit Doc Venturesin käsikirjoittajana ja sä selkeästi lataudut illan jaksoa aika tyylikkäällä esityksellä. Mutta sen lisäksi, että sä soitat flyygeliin, niin sulla on hienot soittokengät. Joo, tää nimenomaan liittyy tähän soittamiseen. Mä mielelläni soitan nimenomaan keltaisilla kumisaappailla. Ja se auttaa mua rentoutua ja ikään kuin se tatsi tuohon polkeminen on hyvä. Muuten tämä soittaminen on tosi tärkeää, koska Riku ja Tunnan kautta työtä tekeminen, niin pakko rentoutua jossain välissä. Oletko se enemmän Seppo Hovi vai Richard Kleidemann? Vai yhdistelmä heitä molempia. Mä luulen, että mä oon heidän lapsensa. Siis. Okay. Mut sitä ei ja Lenni Kalli Taipale on sun lapsi? En mä luo, että velipuoli. Moi Eeva. Moi. Me ei olla pitkään aikaa nähty. Yleensä me ollaan vähän hikkisenä ja hanskat täällä. Ei, sä oot ollut tälle niin. Uppari mun nenu. Niin. Niin. Toni Halme, viikinki. Sä sanoit tuossa äsken ohjelmassa, että sä oot tullut Toninkaan pitkän automatkan joskus aikoi sitten jostain päin johonkin ja sulle ei mieleen, että Toni oli kuitenkin herkkä. Mistä tulitte? Mikä juttu? Mun mielestä se oli ehkä joku tämmönen Iisalmi tai joku vastaava ja siellä oli muistaakseni joku ottelutilaisuus, joka oli katsomassa tai ottelemassa ja hän oli siellä jostain syystä. Ja en mä tiedä mitä siinä sitten kävi, että tulin samalla kyydillä kotiin, en mä muista, mutta joku tämmönen. Sä oot ollut parikymppinen ehkä silloin. Niin, joo. No, vielä amatöörinä. Niin, juu. Vaikka Toni on ollut vahva mielipiteessään, niin tuliko sulla silloin mitenkään negatiivinen fiilis siitä, minkälainen Toni on? Arvostiko hän sua nyrkkeilijänä? Mä en muista arvostiko mua, kun mähän olin semmoinen, että mua ei moitteet ja tämmöiset niin tämmöiset kommentit niin haitannut missään vaiheessa. Mä niinku kuulun niin, ne, jotka puhuu niinku naisten nyrkkeilystä ja muuta niinku huonona, niin ne meni. Ne ikinä tarttunut muuhun. Ja sitten mä oon kuitenkin aika nuorena alkanut nyrkkeilemaan ja kasvanut semmoisessa miehisessä maailmassa isoveljen kanssa ja muuta, että mä oon tottunut miehisen maailmaan ja vittuiluun ja tämmöiseen. Että en mä ainakaan, mulla ei ole niin kuin lainkaan semmoista muistikuvaa, että siinä olisi ollut Tonis mitään negatiivista tai semmoista vähän pelle, joo, mutta mun mielestä oli fiksu, nopeaälyinen, puhelias tarinankertoja, mutta niin kuin lempeä ja herttainen. Mm. Mutta siis mä olin 20-vuotias, mä en kovasti analysoinut, mä olin itse ihan varmaan pärinöissä. Ei ehkä siitä, mutta ehkä enemmän sitten omasta nyrkkeilystä ja näin, että vauhti päältä. En mä sillä lailla analysoinut, mutta mitenkään mulle ei ollut huono fiilis. Ja sitten mä itse olin niihin aikoihin jotenkin sekoittunut Kingstalli. Ehkä se liittyi siihenkin. Niin, Sheba. Joo, mähän ottelin siis amatöörinä jostain syystä Hartwell Areenalla pari kertaa ihan niin kuin parikymppisenä tai ehkä nuorempanakin. Ja jotenkin olin siihen samaan porukkaan sekoittunut, niin kaikenlaista ihmisiä ympärillä pyöreikä, niin ei mulla ei mitään pahaa sanottavaa. Tonin ura ja elämähän päättyi ehkä turhan varhain 47-vuotiaana. Ja tästä tuli mieleen, että sä oot lopettanut muutama vuosi sitten oman urasi ammattinyrkkeilijänä, mutta minkälaisen tyhjyyden se uran lopettaminen jätti vai jättikö? Joo ja ei. Se jätti varmaan semmoisen tyhjyyden, jota ei koskaan voi täyttää millään. Tiettyjä asioita ja semmoisia tunteita, mitä ei saa mistään muualta. Mutta sen sijaan tuli paljon muuta. Se ei sitä täytä. Mä huomasin, että mä jossain vaiheessa joudun käydä itteni kanssa semmoista keskustelua, että mun täytyy hyväksyä, että tunteet ei ole enää niin suuria. Että mun täytyy oppia elämään niin, että asiat tuntuu vähemmän, se on niin kuin laimeempaa,
mun päivän isot tunteet voi olla se, että hei, mä ruokin koko perheen. Mä tein syötävää lasangea, tiedätkö? tai kävi lasten kanssa uimassa. Se on musta niinku ihanaa, koska mä olin kaivannut sitä, kun mä nyrkkeilin. Mä kaipasin, että tulispa... Tavallista elämää. Niin, että tulispa semmoista aikaa, että mä saisin tylsistyä kuolliaksi kotona tai vaan leikkiä palapelejä lasten kanssa. Että mun tarvitsisi koko ajan olla menossa ja koko ajan niin hemmetin kovilla. Mm. Että sit tavallaan, kun mä välillä mä oon törkeen tylsistynyt, niin sit mä oon kiitollinen siitä. Mutta tämä on nyrkkeily mun elämässä vahvasti edelleen, koska Leon nyrkkeilee ja 13-vuotias ja Niklas nyrkkeilee. Ja mä oon mukana molempien valmennusporukassa tai miten nyt onkaan. Ja oon siis nyrkkeilysalilla edelleen 4-5 kertaa viikossa, mutta en mä itse juurikaan nyrkkeile. Jotain kamppailua mä kaipaan. Jos pitäisi sanoa yksi asia, mikä sieltä nyrkkeilystä, mitä sä ehkä eniten ikävöit, niin mitä se voisi olla? Onko ripa-asia? On ripa tosi hyvä, se munkin on ikävä ripaa. Pitäisikö me mennä yhdessä syömään? Eikö mä kävin itse asiassa tänään perjantai, kävinköhän mä niinku alkuviikosta ripalla? Eli kyse on siis Risto Merosasta sun niin, valmentajasta. Niin, kävin siellä, mutta ei me juurikaan puhuttu nyrkkeilystä, kävin siellä Mutta eikö se ole ihan ok? Syömässä, on, se oli ihanaa. Kävin syömään vihanneskeittoa ja Elia oli mukana meidän taapero ja leikittiin ja ripavaimo oli siinä. Ja no juhlittiin itse asiassa mun valmistumista koulusta, niin se oli se syy. Mutta siis ripa on se, että se päivittäin tekeminen. Mut sitten toisaalta mulla niinku ne parhaat puolet on edelleen jäljellä. Mä näen ripaa ja muita ystäviä edelleen. Niin nyrkkeilyystäviä. Että ne ketä kaipaa eniten. Mutta kyllä musta tuntuu toisaalta, että kun saa tarpeeksi etäisyyttä, niin mä uskon, että jossain muodossa tuun varmasti harrastamaan vielä nyrkkeilyä. Et joskus mä oon käynyt kuntanyrkkeilytreeneissä. Se on ollut siistiä. Niin. Hei, nyt koulu on käyty. Sä oot, mikä se nyt on, maisteri, taiteiden joltain alalta. Joo, 2 viikon päästä. Mä odotan siis papereita koko ajan, että tuleeks ne. Sit vasta mä uskallan sille, mutta joo. Mut näin luotetaan siihen, että ne tulee. Joo. Ne ei edes eksy postis. Onko sulla jotain isoja taideprojekteja tulossa? Koska mä voin tulla katsoa taas jotain sun näyttelyä. Se oli muuten eka taide, tommonen ensi-ilta, mitä mä olin silloin sun näyttelyä kattoo. Niin. Niin koska on jotain uutta, isompaa, mielenkiintoista, mitä voi tulla seuraamaan? Ja muutkin voi tulla seuraamaan. No ei oo vielä, koska mä oon kyllä pistänyt ihan kaikki paukut tohon mun lopputyön tekemiseen. Jonka vasta nyt jouluna palautin, eli nyt täytyy vähän palautua siitä ja sit alkaa miettiä projekteja, mutta on tietysti muotoilutöitä ja maalailen tauluja kotona ja tollain. Mä oon tehnyt lasia muuten, no siitä on tulossa piennäyttely. Lasitaidetta, joka inspiroituu nyrkkeilyn taiteesta. Joo. Niitä löytyy sun somestakin jo. Joo. Joo, koska mäkin näin. Joo, niin ne tulee nyt jonnekin esille ja työn alla on jotain projekteja, mutta passit kun mä oon ottanut vähän happea. Okay. Ei muuta kuin hyvää hapennottaa, me varmasti kuullaan ja nähdään taas. Näin on. Tuuna Milano, Doc Ventures-sankari, Mad Ventures-sankari ja koko kansan viihdyttäjä. Mutta aika harva tietää, että mehän ollaan vähän reenikavereita. Todellakin, niin. Tää tuli vähän yllättäen. The one and only. One and only. Kerro vähän, missä olet aloittanut kamppailuja? Shaolin Kung Fu oli ensimmäinen ja sen jälkeen sitten siirryin siitä treenaamaan samassa mestassa kickboxingia. Mutta se oli mun mielestä silloin ehdottomasti kovin mesta. Jimmy ja Peter oli treenaaja, tullut Lontoosta muistaakseni kummatkin. Joo, kyllä. Ja me ollaan ehkä sparrattukin yhdessä niin siellä. Niin ollaan. Niin ne vuodet vierii. Minkälaisia muistoja sulla jäi sitä? No siis todella hyvin, että se oli oikeastaan se niinku koko niinku treeniperusta. Mulla oli fudis sitä ennen ja sitten sen jälkeen tuli toi kungfu ja sitten kickboxing. Ja oikeastaan se loi koko semmoisen niinku urheilullisen perustan mulle. Ja siellä oli niinku mun mielestä se tekniikan hallinta ja sen ikään kuin perusteella
kaiken tekeminen ja siihen pohjaan kaiken niin kuin perustaminen, niin oli jotenkin, että se jäi mieleen. Kaikki tulee lantiosta, sen mä muistan niin kuin aina. Ja sitä mä oon omille skideillekin opettanut silleen, että sieltä se lähtee se voima aina. On vaikka heittäis keihästä. Ihan mitä tahansa, lantiosta lähtee kaikki. Mä itse muistan, mä olin aika nuori silloin, 14-vuotias, varmaan 13, kun sinne meni ekan kerran Jimmy ja Peter tosiaan Lontoosta ja ne lähtökohtaisesti puhu vain englantia. Kyllä. Tummahipiäisiä kavereita, niin se loi mulle ainakin ihan mielettömän eksotiikan ja auktoriteetin. Musta tuntuu, että mä tullut ihan johonkin uuteen maailmaan. Ihan ehdottomasti. Se oli ihan samanlainen fiilis, kun olisi ollut jossain reissussa, kun oli niiden treeneissä. Muista, että silloin oli tsiikattu karatekidit ja muut ja oli semmoinen niinku vahva eksotiikan niinku kaipuu ja se jotenkin aika hyvin siellä tuli sitten kehiin. Onks jotain, mitä sä oot jäänyt kaipaamaan niistä kamppailuajoista? No siis oikeesti sitä fiilistä niin kuin sen jälkeen, kun oikeesti sparrannut kunnolla ja ne treenit oli todella hooseita. Olihan sen jälkeen niin kuin aivan piipussa. En mä oikeastaan tiedä niin kuin mitään lajia, joka olisi yhtä kova. Niin kuin, että ei ole sen jälkeen treenannut mitään, joka on yhtä kova, mitä se oli. Et se endorfiini sen jälkeen oli ihan niin kuin mieletön. Ja kyllähän se adrenaliini siinä, kun sä oikeesti sit sparraat jonkun kanssa ja jos saat iskuun ja muuta, niin kyllä se on semmonen niin kuin ei taistele ja pakennetila, vaan taistele-tila. Niin. Ei ole vaihtoehtoa. Ja kyllähän siihenkin jää tietyllä tavalla totta vähän näin. Silleen niin kuin koukkuun ja kiinni. Että just kun puhuttiin tossa, että mitä sitten kun ihmiset lopettaa uran, niin varmaan aika paljon jää silleen tyhjän päälle, kun loppuu se tunne siitä. Joo. Ootko muuten käynyt koskaan katsoa UFC tai vapaaottelua? En, mutta haluaisin todella paljon. Mä itse asiassa mun fiiliin on ruvennut viime aikoina tulee todella paljon sitä. Ja sehän tarkoittaa vaan algoritmi sitä, että mä katon sitä. Katon sitä sieltä koko ajan enemmän. Ja ehkä mun pitää kutsua teidät katsoa Keitsiä. Hei, se olisi todella kiinnostavaa. Mä pistän heti ton niin harkintaan. Seuraava kerran, kun meillä on pöytä siellä, niin mä pistän sut Riku messiin. Joo. Siitä tästä sovittuna. Se on sovittu. Kiitos. Ihan mahtavaa, kiitos. Riku Rantala katsottiin äsken Dog Venturesissa viikinkidokkareja. Mun mielestä Toni Halmeesta ei voi puhua ilman gladiaattoreita. Mm. Sä oot ihan varmasti nähnyt gladiaattoreita. Totta kai, ja silloin kun oli aikanaan Planet Fanfan Keravalla, niin mä oon sitä sukupolvea, joka on myös käynyt siellä niin sanotusti kipottelemassa. Ja iskoilemassa alaikäisenä, sinne junalla mentiin niin kuin moni muunkin. Ja siellähän ne myllytti gladiaattorit silloin, ja musta tuntuu, että Tonihan oli siis stara siinä jo. Joo. Tai se nousi siinä, samalla se hoiti muutenkin itteensä tykö mediaan, ja musta tuntuu, että siinä kävi ihan oikein, että sehän lähti siitä menee siitä sarjasta, koska sille ei maksettu tarpeeksi. Joo. Se tajusi sen oman arvonsa. Ja viikinkihän toi palan semmoista Amerikkaa siihen. Hän osasi todella ottaa yleisössä. Joo. Se presence, mitä hän seisoi siellä. Äijä oli ollut juman kautta niinku Hollywood-elokuvassa. Kuinka monen suomalaisen on ollut repliikkejä sitä ne Hollywood-tuotannossa niinku suurmeen. Sitten se on Jasper Pääkkönen. Niin. Et siinä on aikamoinen niinku harppaus. Mut gladiaattoreissahan on muitakin kuuluisuuksia. Siellä naisten puolella oliko se sitten Panteri vai Gebardi vai mikä se oli, mutta se Barbie? Nyt ei mennä sanoa, koska mä en muista, mikä sen rooli oli. Joku näistä, mutta Virbi Butt oli hänen nimensä ja hän on kunnostautunut sitten paloittelusurmasta. Eikö se ollut joku tällainen tarina? Tässä on tämmöinen tarina ja nythän sitten hän on edesmennyt. Mutta siellä gladiaattoreissa Virbi Butthan ei mitenkään erityisesti noussut esille mitenkään sellaisena, että olisinpa heti tiennyt, että siitä jo pystyy sanomaan. Ei varmasti pystynyt sanomaan mitään. Että hänhän oli tavallaan niin kuin kehon rakentaja nainen ja kästetty varmaan siihen aikaan. Ja ollut ihan helppoa löytää Suomesta niin kuin isoa joukkoa niin kuin tällaisia kehonrakentajia, jotka toimisivat televisiossa edes jotenkuten. Mutta sitten sen jälkeen elämä alamäki oli vissiin aika kova ja päihteitäkin kuului. Välillä tulee mieleen, että tämmöiset kontaktilajit, mitä kamppailulajit on, ja myös gladiaattoreissa törmäillään paljon. Mm. Jenkkifudikset ja nää, puhutaan CTEstä ja sen tuomista mielenterveysongelmista ja haasteista, niin voisiko jollain lailla etäisesti vaikka yhdistää Tonia ja
tätä Virpiä sitten? Onko joku tämmöinen? Itse asiassa, mitä ei tullut sanottua tuossa keskustelussa. Mm. Siihen ei jostain syystä menty, mutta tämä ei mitenkään mahdoton asia. Nimittäin O.J. Simpson, joka oli siis huippu jenkkifutari, ennätysten tekijä, aivan ylivoimainen. Mies ja alaston asesankari. Mies ja alaston asesankari ja sitten myös vaimonsa surmaaja. Niin tota, O.J. Simpsonista on melko varmasti pystytty päättelemään, että hänellä on näitä aivorappeuma-oireita tullut. Semmoisessa roolissa oli siinä nimittäin siinä lajissa, että sai paljon iskuja, samalla lailla iskuja kuin nyrkkeilijät saa. Kovi iskuja isolta linjamiehiltä päähän, siihen aikaan suojat huonompi, jne. Ja on, aika moni on funtsinut sitä sen jälkeen, että onko esimerkiksi hänen niin kuin, tämmöisiin silmittömiin raivokohtauksiin ja niin edelleen liittynyt tämä sama juttu, joka sitten vielä alkoholi tai päihteet mukana, niin tota, aika karu homma. Tämä on semmoinen juttu, mistä ei itse asiassa ihan hirveästi vielä edes tiedetty kovin kauan. Ja sitä on aika vaikea tutkia. CT, mikä on tämä vissiin ainakin englanninkielen käytetty termi, niin sitähän ei pystytä todentamaan ennen kuin vasta kuolleista aivoista. Et muuten terveen ihmisen päätä ei voi avaa ja aivoita ottaa ja vähän ravistella, että onko se siellä. Mutta se on ainakin Pohjois-Amerikassa ammattiurheilussa semmoinen topikki, mitä keskustellaan. Ja ehkä välillä jopa syytetään ja selitetään sillä kaikkea, mitä niin ihmiset tekee. Mikään niin ei pidä tehdä, niin, mutta kyllä se jotain perusteita voi siihen antaa, miksi ihminen ajautuu jonkunlaiseen. Ja on sitten puhuttu jääkiekossa. Niin, tämä on just tullut siihen, että kyllähän tämä sitten koto Suomessa, SM-liiga on Suomen ehkä kansainvälisesti mitattuna Suomen korkeatasoisin urheilulaji. Niin aika vähän mun mielestä Suomessa kuitenkin sitten puhutaan. Totta, vaikka meillä on näitä keissejä, joissa on nimenomaan pelaajilla ollut. Jos ei välttämättä niitä semmoisia niin kuin rikos- tai raivo-oireita, mutta muita vakavia neurologisia oireita tai mielenterveysongelmia. Niin kyllä tuo mun mielestä on semmoinen asia, mikä, niin en tiedä uskaltaisiko itse laittaa omaa skidia nyrkkeilykehää. No, ehkä varmaan mut siihen tietynlaiseen. Mutta sit sä voisit laittaa, jos Risto Meronen olisi siellä kulmassa, kun sä sanoit, että et ota yhtään osumaa ja annat vastustajalle yhden, niin sä voitat. Nimenomaan. Ei tuu se eteen, eikä mitään muuta. Nimenomaan. Mutta kyllä kamppailusta mä oon ainakin itse saanut niinku semmoisena, vaikka mä en itse mitään sellaista harrastanut ikinä, niin omat skidit kävi pitkään Combat Society Malmilla, niin budopeukuissa, budopeukaloisissa, ja se oli ihan hitomakeeta. Mä muistan, mä menin sen ekan kerran sinne salille, silloin 4-vuotiaan pojan kanssa, mun esikoisen kanssa, ja mietin, että ei saakeli, että kattelin siellä niitä pallokorvia pyöriä, tatskattuja, pelottavan näköisiä ukkoja. Siinä tuli taas se hyvä, että tiedätkö, ne omat ennakkoon. Joo, kyllä. Sitten sä saatat kuulla, että okei, toi on insinööri ja toi on sitä, tätä, tai on kuka mitä vaan. Mutta joka tapauksessa, että se ei ole siitäkin, mikä sä oot koulut, vaan mikä sä oot oikeesti. Julkikuoret, toi näyttää, että hei, toi on joku jumakautta mafian palkkaa ja torpedo, ja ei se olekaan mitään sellaista. Ja siellä oli todella kiva meininki. Lapset dikkas tosi paljon, oppi hirveästi. Hyvää kehohallintaa, kivaa treeniä yhdessä lapset aikuiset. Ihan hiton siistiä toimintaa. Loistavaa. Tähän meidän on hyvä lopettaa. Kiitos, Jiko. Hei, kiitos.